Meidän aiheena tällä kertaa tässä opetuslapsuuskoulussa on kristillisen uskon puolustaminen ja kristillisen uskon perusteleminen. Tällä asialla, jonka tuutte toivottavasti huomaamaan, että se on hyvin käytännöllistä ja hyvin tämmöistä raamattuun pitäytyvää ja raamattua opettavaa, niin tällä on tämmöinen hieno nimi kuin apologia tai apologetiikka. Älkää antako sen häiritä itseänne, palattakaa vain tuonne teidän sivistyssana varastoon ne yksi uusi sana. Mutta tärkeintä on, että se, mitä se tämä apologia uskon puolustaminen niin kuin antaa meille ja meidän kautta muille, niin se on se, mikä painaa ja merkitsee. Eli kysymys on siitä, että miten me puolustetaan meidän kristillistä uskoa erilaisissa tilanteissa. Siis tilanteita, joissa me tarvitaan apologiaa, apologetiikkaa, on esimerkiksi evankelioiminen. Mennään kadulle tai jossakin tilanteessa kohdataan joku ihminen, niin hyvin usein meidän uskoa haastetaan ja kyseenalaistetaan. Esitetään sellainen kuin yleisluontoinen väite, että tämä ei pidä ollenkaan paikkaansa, tai sitten joku yksityiskohtaan tiettyyn hankalaan kysymykseen tartutaan. Ja evankelioimisessa on hyvä olla siis sellainen niin kuin varasto tämmöisiä vastauksia, perusteluja siihen, että millä tavalla ja miksi meidän kristillinen uskomme on luotettava, varma, ei pelkästään sen pohjalta, mitä me ollaan ehkä itse koettu, joku elämänmuutos, joku ihme, Jumala on vastannut rukouksiin tai tällä tavalla. Ne on kaikki arvokkaita, mutta tällä apologialla on oma tehtävä. Myös sitten tilanteessa, jossa me ollaan ystävän, uskovan ystävän sielun hoitajana, tukena, niin voidaan tarvita apologiaa. Tämä maailma, kun syöttää niin kuin monenlaista viestiä, niin ystävä on voinut joutua epäilyksiin. Ja meidän tehtävä on silloin auttaa näissä epäilyksissä. Ja semmoisenkin tarvitaan just tätä apologiaa. Valmiutta perustella meidän uskoa. Ja myös sitten uusien kristittyjen kasvattamisessa. Siinä alkuvaiheessa se usko voi olla hyvinkin hapuilevaa. Elämänmuutos on koettu, on kohdattu Jeesus, mutta vieläkin paljon semmoista epäselvää, mites toi asia ja mites toi asia, ja kun meille opetettiin kerran tällä tavalla raamatusta ja tällä tavalla, niin me voidaan tämmöisen apologiapaketin kautta ja avulla niin kun tämmöistä nuorta uskovaa vakiinnuttaa siinä uskossa. Tämä ei ole ainoastaan sellainen asia, mitä harjoitetaan yliopistoissa ympäri maailman. Tätä kyllä harjoitetaan yliopistoissakin, että tämän käyttö on sellainen skaalaan hirveän iso. Ihan semmoisesta katutilanteesta, ihmisen kohtaamisesta tuonne maailman huippuyliopistoihin tämä apologia on yhtenä aiheena. Mutta se ei kuulu pelkästään johonkin älykköjen välisiin keskusteluihin, vaan ihan evankelioimistyöhön, tavallisen ihmisen kohtaamiseen. Tilanteita, missä mä olen esimerkiksi joutunut käyttämään apologiaa, on ollut ihan jotenkin sukulaisten tai tuttujen kanssa käydyt kohtaamiset. On joku sukujuhla tai on joku tämmöinen luokkakokous 10 vuoden tai 20 tai 70 vuoden kuluttua siitä, kun on valmistuttu, niin en tiedä, onko sulla 70-vuotias ylioppilasjuhlia tai muita, mutta niin siellä kun ihmiset kokoontuu yhteen, niin usein nousee sitten esille tämmöisiä, että onko sitten raamattu nyt sitten ihan luotettava, että onko tämä joku vaan tuommoinen sisäinen kokemus, mitä sulle on tapahtunut. Ja silloin meidän pitää olla valmiina. Että jokainen kristitty tarvitsee tämmöisen niin kuin apologiapakin, näin kuvainnollisesti, että sen kun kulkee mukana sellainen pieni varasto tietoa ja vastauksia ihmisten kysymyksiin. Ensimmäisessä Pietarin kirjeessä 3.15
sanotaan näin. Pyhittäkää Herra Kristus sydämessänne ja olkaa aina valmiit antamaan vastaus jokaiselle, joka kysyy, mihin teidän toivonne perustuu. Siis Raamattu, 1. Pietarin kirje 3.15 sanoo, että meidän tulee olla valmiita antamaan vastaus ihmiselle, joka kysyy sitä, että mihin meidän toivo perustuu. Eli hankitaan tämmöistä valmiutta. Eri tilanteissa, kun on esimerkiksi ollut evankeliumistyössä tai sitten tullut noin luonnostaan jossakin luokkatapaamisissa tai muissa tämmöisiä uskon perusteisiin ja luotettavuuteen liittyviä kysymyksiä, niin yksi sellainen tärkeä asia niin kuin tunnistaa on se kysyjän asenne. Et millä asenteella se kysyy? Koska mun oma kokemus on se, että mä oon käynyt joku tunnin mittaisen keskustelun tai kahdenkin tunnin mittaisen keskustelun tuolla kadulla, torilla, puistossa. Ja sit mä oon huomannut, että tää vaan junnaa paikallaan. Että tässä tälle toiselle ihmiselle ei olekaan tärkeintä saada vastaus, vaan esittää kysymyksiä. Hän nauttii siitä filosofisesta pallottelusta ja siitä, että hän saa yrittää minua viedä tuommoiseen umpikujaan siinä keskustelussa. Ja on tärkeää siis tiedostaa ja tunnistaa sen toisen ihmisen asenne. Onko kysyminen hänelle tärkeämpää vai vastauksen saaminen? Ja pari tuommoista kysymystä tuommoiseen tilanteeseen, missä sä rupeat jo miettimään, että onko tämä ihminen nyt ihan vilpittömästi kysymässä näitä asioita vai omaa erinomaisuuttaan esittelemässä. Kaksi kysymystä. Sä voit kysyä, että miksi juuri tämä kysymys on sinulle tärkeä? Jos hän kysyy kärsimyksen ongelmassa tai siitä, että mitä niille tapahtuu, jotka ei ole koskaan kuullut evankeliumia. Niin sä voit kysyä tämmöisen vastakysymyksen, että miksi juuri tämä kysymys on sinulle tärkeä? Toinen tämmöinen kysymys, jolla sä voit tunnistaa sitä ihmisen asennetta, tämä on vähän niin kuin tiukempi, mutta se laittaa sen ihmisen sitten jo miettimään sitä omaa motiiviaan tarkasti. Kysymys on tämä. Jos sä saat vastauksen tuohon sun kysymykseen, pätevän, riittävän, kattavan vastauksen, niin oletko sä valmis ottamaan Jeesuksen vastaan sun elämään? Toinen voi sanoa, että parhaimmassa tapauksessa, että ilman muuta. Tämä on se kysymys ollut mulla elämäni aikana, joka on, kun olen halunnut tulla Jeesuksen luokse, niin se on aina törmännyt tähän yhteen kysymykseen. Jos saan vastauksen, niin olen valmis. Mutta sitten joissakin tapauksissa sit tulee vastaus, että ei missään tapauksessa. Kunhan nyt tässä keskustelin, niin itse asiassa nyt on jo kiire, vaimo odottaa kotona ja koira pitää ulkoiluttaa ja kaikkea muuta. Mutta tällä tavalla voi oppia tunnistamaan sen toisen ihmisen asenteen, joka on siis hyvin tärkeä. On sanottu näin, että apologian tehtävä on perata risuja ihmisten edestä, jotta he voisivat nähdä ristin. Se on erittäin hyvä kuva. Ja siis sillä tarkoitetaan sitä, että ei kukaan pelastu, tule Jeesuksen luokse niin kuin sillä, että hän saa hyviä vastauksia, älyllisiä oivalluksia ja löytöjä. Mutta monella ihmisillä heidän ja Jeesuksen välissä, Jeesuksen ristin, sovituksen välissä on monia kysymyksiä. Sellaisia, jotka takkuaa ja estää heitä ottamasta Jeesusta vakavasti. Ja apologian tehtävä on antaa ihmisille vastauksia, korjata niitä vääriä käsityksiä, ehkä repiä semmoisia pinttyneitä vääriä mielteitä ihmisten mielestä, jotta he näkisivät Jeesuksen. Apologia sinänsä ei ole itse tarkoitus, vaan se, että se voi auttaa ihmisen Jeesuksen luokse. Mutta apologialla on meille kristityille myös hyvin tärkeä
merkitys. Jatkuvasti mekin ollaan niin kuin sielunvihollisen ja maailman pompotuksen kohteena. Meihin niin kuin isketään erilaisia epäilyksen aiheita ja aina kirkollisen pyhän pääsiäisen joulun lähestymisen tunnistaa siitä, että joku arvovaltainen lehti julkaisee kirjoituksen, missä juuri sen pyhän se ydinsanoma kielletään. Kun tulee joulu, niin sen, jos ei muusta huomaa, niin huomaa siitä, että jossakin lehdessä on kirjoitus, että Jeesus ei syntynyt neitseessä tai Joosefia ei ole olemassa. Tai pääsiäisen tunnistaa siitä, että Jeesus haudattiin joukkohautaan, että hän ei ole ylösnoussut ja kaikkea tämmöistä. Mekin ollaan tämmöisen pompotuksen kohteena ja meidän on itse hyvä olla valmiita siihen. Eikö se ole edamjuusto vai mikä emmentaalijuusto, semmoinen missä on isoja reikiä sisällä, emmental. Niin jos meidän oma henkilökohtainen usko on tämmöinen emmentaalijuusto, että se on iso ja näyttää komealta ja vakuuttavan näköinen, mutta siellä on paljon tämmöisiä reikiä sisällä. Ja semmoisia kysymyksiä, mitä meillä on itse uskallettu tai osattu kohdata, niin maailman antaman paineen keskellä, niin kun sitä ruvetaan sitä emmentaalijuustoa niin painamaan kasaan, niin se menee aika pieneksi. Kun siellä ne käsittelemättömät asiat, ne ilma-aukot, niin menee lyttyyn. Eli mekin tarvitaan sitä, että meillä on meidän uskosta toki siis se henkilökohtainen kokemus, henkilökohtainen Jeesuksen kohtaaminen, uskoon tulo, mutta myös niin kuin tämmöiset älylliset perustelut sille ja vastaukset semmoisiin kysymyksiin, jotka niin kuin voi ruveta jossakin kohtaa elämässä sitten niin kuin vaivaamaan meitä, että miten sitä nyt onkaan. Epäilykset on hyvä käsitellä. Eli lähdetään tämmöiselle matkalle, että näitä kristillisen uskon asioita lähdetään katsomaan tämmöisestä näkökulmasta ja tällä motiivilla. Mä oon valinnut, koska meillä on sen verran vähän aikaa, niin muutaman semmoisen ihan ydinaiheen tähän, mitä tänä iltana käsitellään. Ja ensin puhutaan siitä, että onko Jeesus historiallinen henkilö. Koska näinhän on, että kristinusko on Jeesus. Ei kristinusko jotakin siveellisiä käyttäytymisohjeita tai hyviä ideoita, miten tulisi elää, elämänohjeita, vaan kristinusko on yhtä kuin Jeesus. Ja jos tämmöistä henkilöä kuin Jeesus sellaisena, kun me hänet Raamatussa tunnetaan, ei ole koskaan ollut olemassakaan, niin kaikkihan kaatuu siihen. Eli ensin puhutaan Jeesuksen historiallisuudesta, todellisuudesta ja sitten siitä tiedosta, mitä meillä on hänestä. Et kuinka luotettava on Uusi testamentti, kuinka luotettava on koko Raamattu, minkälaisen Jumalakuvan Raamattu antaa ja niin edelleen. Nämä on just niitä ydinkysymyksiä, joihin niin kuin meidän uskossa paneudutaan ja niitä myös kyseenalaistetaan. No sen jälkeen, kun ollaan tämä käsitellyt, puhutaan siitä, että millä tavalla Jeesus on sitten ainutlaatuinen. Onhan maailmassa ollut muitakin tämmöisiä tärkeitä vaikuttajia, Mahatma Gandhia, Napoleon ja Keesari ja monia filosofia ja niin edelleen. Miksi Jeesus on sitten niin ainutlaatuinen, että meidän kannattaa niin kuin hänelle antaa elämämme ja seurata häntä? Ja sitten lopuksi käsitellään tämmöisiä kysymyksiä, että kun ja jos Jumala on hyvä, niin miksi? Kärsimyksen ongelma, ikuinen kadotus ja sitten ne, jotka eivät ole koskaan kuulleet evankeliumia. Onko se sellainen kysymys, joka on Jumalalta mennyt niin luiskahtanut sormien välistä, että ai jaa, tuli vaan kirjoitettua hyvä kirja tai Raamattu, mutta tämmöinen kysymys jäi sieltä niin käsittelemättä.
Et mitä Raamatusta me löydetään vastaukseksi tuohon? Mut lähdetään liikkeelle Jeesuksen historiallisuudesta. Se on ydinkysymys. Jos Jeesusta ei koskaan ollut olemassakaan, niin turhaan me täällä opiskellaan hänestä ja hänen merkityksestä ja vaikutuksestaan. Meillä on olemassa huomattava todistusaineisto Jeesuksen historiallisuudesta, jonka arvoa ja merkitystä kukaan vakavasti otettava tutkija ei kiellä. Tarkistellaan ensin ei-kristillisiä lähteitä. Siis Jeesuksen jälkeisen ajan kirjoittajia, historian kirjoittajia, erilaisia. Ensin ei-kristilliset lähteet, siis Josefus noin vuonna 90 jälkeen Kristuksen. Nyt siis puhutaan Jeesuksesta 60 vuotta eteenpäin. Hän kirjoitti semmoisen laajan juutalaisten historiaa käsittelevän teoksen ja kirjoittaa siellä muun muassa näin. Niihin aikoihin eli Jeesus, viisas mies, jos häntä nyt voidaan lainkaan kutsua tavalliseksi ihmiseksi. Sillä hän teki ihmeellisiä tekoja ja opetti sellaisia ihmisiä, jotka ottivat mielellään vastaan totuuden. Hän veti puolelleen runsaasti sekä juutalaisia että pakanoita. Hän oli Kristus. Ja kun Pilatus kansamme johtomiesten ehdotuksesta oli tuominnut hänet ristille, ne, jotka olivat rakastaneet häntä alusta asti, eivät luopuneet hänestä, sillä hän ilmestyi heille elävänä kolmantena päivänä. Tämän ja 10 000 muuta ihanaa asiaa olivat Jumalan profeetat hänestä sanoneet. Eikä kristittyjen heimo, joka on saanut nimensä hänen mukaansa, ole tähän päivään mennessä kadonnut. No, tähän voisi olla melkein kuin osa Raamattua. Että jos me ei oltaisi Raamatun 27 kirjalle, sen kaanonille, uskollisen, me voitaisiin lisätä tämä sinne. Tämä on niin semmoista tekstiä, kun menee yhteen Uuden testamentin kanssa. Ja kuitenkin siis kirjoittana on semmoinen ei-uskonnollinen juutalainen Josefus 60 vuotta Jeesuksen jälkeen. No, tämä teksti, joka kertoo siis Jeesuksen elämästä hyvin sillä tavalla, kun me hänet Raamatusta tunnetaan, niin tätä on asetettu kyseenalaiseksi. Tämä on vähän melkein niin kuin liian hyvää. Että onko tämä väärennös? No, tästä on sitten laadittu semmoinen rekonstruktio, siis uudelleenmuokkaus, josta on niin kuin otettu pois sellaiset kohdat, mitkä menee vähän niin kuin liian kristilliseksi. Tämmöinen rekonstruktio, siis uudelleenmuokkaus, niin silti sisältää semmoiset ydinasiat Jeesuksesta. Että hän on siis historiallinen henkilö, hän opetti, hän oli opetuslapsia, jotka uskovat, että hän teki ihmeitä ja että hänen uskottiin nousseen kuolleesta. No, kuitenkin sitä, että onko tämä sitten aitoperäistä Josefuksen tekstiä, niin muutama näkökohta. Se kieli ja tapa esittää asioita, käyttää sanoja, on tälle Josefukselle, tälle historioitselle tyypillistä. Näin hän kirjoittaa. Se ei niin kuin vaikuta lisäykseltä. Kirkon vaikuttajat 300-400-luvulla Eusebius, Hieronymus ja Ambrosius pitivät sitä aitona. Ja teksti, mikä meillä on tänä päivänä käytettävissä, on juuri tässä muodossa. Se on tällaisen. Eli jos me tätä muokataan, niin me tehdään joku semmoinen, että mikä ei vastaa sitä tekstiä, mikä meillä niin kuin tuolla on säilössä eri tämmöisissä museoissa. Eli siinä oli Josefuksen todistus. No, Tacitus oli roomalainen historioitsija, joka noin 115, eli ollaan Jeesuksesta muutama 10 vuotta eteenpäin, kirjoittaa näin. Lopettaakseen nämä puheet Nero teki syntipukeeksi kansan kristityksi nimittämät rikostensa tähden vihatut henkilöt ja rankaisi heitä valikoiduin kidutuksin. Nimitys oli saanut alkunsa Kristuksesta, jonka prokuraattori Pontius Pilatus oli teloittanut Tiberiuksen aikana. Turmiollinen taikausko
talttui hetkeksi, mutta levisi sitten uudelleen, ei ainoastaan Juudeaan, jossa paha oli saanut alkunsa, vaan jopa Roomaankin. Kaikki inhottava ja hävettävä näet kerääntyy tänne ja viihtyy täällä. No tässä ei nyt ainakaan ole kovin tämmöinen kristinuskolle myötämielinen sävy, että sanavalinnut inhottava ja hävettävä. Niin mutta silti tässä on tärkeää se, että roomalainen historioitsija, joka kertoo niin kun aikansa ja vähän sen, sitä aiemmin tapahtuneista asioista, mainitsee Jeesuksen, mainitsee, että syntyy tämmöinen uskollinen liike ja että ja se lähti liikkeelle ja tuli sitten jopa Roomaankin. Se kristillistä lähetystyötä tehtiin. Kolmantena tämmöisenä roomalaisena historioitsijana otetaan Plinius vuonna 111. Hän sanoi, että heillä, eli kristityillä, oli tapana kokoontua määräpäivänä ennen aamunkoittoa ja esittää vuorolauluna hymni Kristukselle ikään kuin Jumalalle. Eli jo tuolla vuonna 111, kun kristit tunnettiin siitä, että he uskoivat Jumalaan, he tiettynä päivänä kokoontuivat pitämään tämmöistä hartaushetkeä tai Jumalan palvelusta, ja he pitivät Kristusta Jumalana. Tärkeitä tietoja. Tämä on siis tuolta ihan maallisten historioitsijoiden puolelta. No, mitä juutalaiset lähteet sitten sanoo Jeesuksesta? Ne puhuu Jeesuksesta, mutta hyvin kielteiseen sävyyn. Juutalaiset eivät pääosin ottaneet Jeesusta vastaan. Toki, niin kuin Uusi testamentti kertoi, niin poikkeuksiakin oli. Nämä juutalaiset lähteet, niin ne ei kiellä Jeesuksen olemassaoloa, historiallisuutta, parantamistoimintaa, ihmeitä ja opetustoimintaa ja sitä, että hänellä oli oppilaita. Ne vaan sanoivat, että Jeesuksen taustavaikuttaja ei ollut Jumala, vaan sielun vihollinen. Mutta kuitenkin siis alleviivaa ja vahvistaa Jeesuksen todellisuuden, toiminnan ja ihmeet. Ja tullaan kolmantena tämmöisenä Jeesuksen historiallisuudesta puhuvana lähteenä sitten kristillisiin lähteisiin. Päälähde meillä on evankeliumit, eli evankeliumia. Niistä voi heti esittää tämmöisen kysymyksen, että mutta niillähän on tämmöinen kääntymykseen tähtävä tarkoitus. Ne pyrkii siihen, että ihmiset tulisi Jeesuksen seuraajiksi. Ja tästä voi tulla semmoinen epäilys, että onko niissä nyt kaikki kirjoitettu sitten niin kuin asiat todella tapahtui. Tähän kysymykseen skotlantilainen professori I. Howard Marshall sanoo näin. Mutta koska kirjoittajat pyrkivät vakuuttamaan lukijansa, heillä ei ollut varaa kirjoittaa omiaan. Et just tämä ajatus, että heillä oli pyrkimys käännyttää ihmisiä, ja sitten voi tulla epäilys, että ne kirjoittaa omiaan, niin onkin toisinpäin. Koska ne pyrki siihen, että ihmiset kääntyisi Jeesuksen seuraajiksi, ei ollut varaa valehdella. Koska heidäthän olisi heti sitten Jeesuksen vastustajat niin kumonnut, että ei tuommoista tapahtunut, tai ei se nyt ole noin mennyt. Eli se, että he pyrkivät kääntymykseen, toisten kääntymykseen, niin juuri niin kuin antoi motiivin heille kirjoittaa asioista mahdollisimman tarkasti ja oikein. Eli kylmät faktat Jeesuksesta, mitä me voidaan kerätä siis roomalaisista, juutalaisista ja kristillisistä lähteistä. Ilman pitäen tämmöistä uskonnollista sävyä. Kylmät faktat Jeesuksesta. Hän oli juutalainen opettaja. Monet uskoivat hänen parantaneen. Jotkut uskoivat, että hän oli vanhan testamentin lupaama pelastaja, Messias. Osa juutalaisten johtajista vastusti häntä. Hänet ristiinnaulittiin Pilatuksen aikana. Seuraajat uskoivat hänen olevan silti elossa, ja monet palvoivat häntä Jumalana. Siis kylmät faktat kuvaa meille Jeesuksen noin pääpiirteissään samanlaisena
kun me tunnetaan hänet kristillisen uskon kautta ja Raamatun kautta. Eli tämä kysymys, että onko Jeesus historiallinen henkilö, onko häntä koskaan ollut olemassa, niin meillä on vakuuttava vastaus siihen, ilman muuta. Tämä on ihan selvä asia, joka kieltää tämän, niin osoittaa vain olemassa tietämätön asioista. Ja meillä on sen verran vankka todistusaineisto. Mutta mennään tästä sitten eteenpäin. Nyt me tiedetään, että Jeesus on ollut olemassa. Hänellä oli monien lähteiden perusteella opetustoimintaa, ihme, parannustoimintaa ja hänen uskottiin nousseen kuolleista. Mutta paneudutaan vielä tähän Uuden testamentin luotettavuuteen. Että onko se kirja, joka kaikkein täsmällisemmin hänestä kertoo, niin onko se luotettava? Ja tähänkin ensin meillä on vahvempi ja monipuolisempi todistusaineisto Uuden testamentin puolesta kuin minkään muun antiikin ajan kirjan puolesta. Eli jos joku sanoo meille, että ei Uuteen testamenttiin voi luottaa, laita se roskikseen, niin sitä ennen meidän pitää laittaa kaikki antiikin ajan kirjallisuus roskikseen. Vähän perusteluja. Uuden testamentin käsikirjoituksia. Meillä on niitä alkuperäisiä, mitkä on kuin Paavalin kynällä tai sitten Pietarin kynällä kirjoitettu. Meillä on niitä olemassa. Mutta meillä on 5366 kreikankielistä käsikirjoitusta. Siis joku evankeliumi, kaksi evankeliumia, nippu, apostolien teot ja Luukkaan evankeliumi, nippu, Paavalin kirjeet ja niin edelleen. 5366 kreikankielistä. Ja vanhin semmoinen kappale Johanneksen evankeliumi, mikä on löydettävissä tänä päivänä ja on siis olemassa. Sitä voi museoon mennä katsomaan, niin on ajoitettu, että se on vuodelta 125. Eli alle 100 vuotta Jeesuksen jälkeen. Ja se on siis tänä päivänä olemassa oleva tämmöinen pieni kappale Johanneksen evankeliumista. Ja tähän kun vertaa sitten Julius Caesarin Gallian sotateosta, sitä on olemassa 10 kopiota. Ja sen kopion ikä on sellainen, tai näiden 10 kopion ikä, että varhaisin kopio sen ja sen kirjoittamisajan välillä on noin 1000 vuotta. Ja kaikki muutkin niin kuin antiikin ajan kirjallisuus menee suurin piirtein tähän samaan ryhmään. Että on joku 10-20 kopioa ja kirjoittamisajan ja sen vanhemman kopion iän välillä on tuommoinen 1000 vuotta. Eli siis tässäkin mielessä Uusi testamentti on ihan omaa luokkaansa. No sitten on muita tekstilähteitä. Kristinusko on vahvasti tämmöinen lähetysuskonto. Ja kun sitä alettiin levittää, niin tehtiin heti käännöksiä, Raamatun käännöksiä, Uuden testamentin käännöksiä. Ja näitä vanhoja käännöksiä on sitten saatavilla ja käytössä museoissa tänä päivänä. Ja sitten yksi lähde tutustua tähän Uuden testamentin luotettavuuteen on kirkkoisien lainaukset Uuden testamentin teksteistä. Nämä kirkkoiset oli niitä kirkonjohtajia, jotka apostolien, siis Pietarin ja Paavalin ja Johanneksen jälkeen alkoi johtaa kirkkoa eri puolilla Välimeren aluetta. Ne kirjoitti toisilleen ja muille seurakunnille kirjeitä ja niissä kirjeissä, opetus- ja ohjauskirjeissä ne lainas Uutta testamenttia. Ja näistä lainauksista voidaan niin kuin koota yhteen koko Uusi testamentti lukunottamatta 11 jaetta. Eli sieltä, että jos ei meillä olisi niin kuin olemassa niin paljon näitä muita lähteitä, niin näistä kirkkoisien lainauksista me saataisiin melkein koko Uusi testamentti kasaan. Eli siis tämä on tosi vahva tämä Uuden testamentin luotettavuus. Professori F.F. Bruce, joka oli nimenomaan tämmöisen Uuden testamentin ja sitten antiikin ajan kirjallisuuden
tutkija, ja hän sanoo näin. Muinaisen kirjallisuuden joukosta ei löydy toista teosta, jolla olisi yhtä vahva tekstuaalinen todistusaineisto kuin Uudella testamentilla. Ja brittiläinen tutkija, British Museumin johtaja Sir Frederick Kenyon sanoo, epäily, ettei Raamattu olisi säilynyt meille asti oleellisesti samanlaisena kuin se kirjoitettiin, on vailla perusteita. Ja brittiläinen arkeologi, Oxfordin yliopiston professori William Ramsey sanoo, Luukas on eturivin historioitsija. Tämä kirjoittaja tulisi asettaa kaikkien aikojen suurimpien historioitsijoiden joukkoon. Eli nyt ei ole kysymys siis siitä, että diakoni, aikuistyön sihteeri, solutyön johtaja Seppo Palonen Helsingistä sanoisi, että Uusi testamentti on luotettavaa, vaan henkilöt, jotka on niin kuin professoritason tyyppejä, jotka on elämänsä vuosikymmeniä tutkinut näitä asioita, niin ne sanoo näin. Yleisin ajoitus, milloin arvioidaan tutkimusten perusteella, milloin Uusi testamentti on kirjoitettu, on vuosien 50 ja 95 välillä. Eli siis tämä tarkoittaa sitä, että Jeesuksen elämästä ja toiminnasta on kulunut 20-65 vuotta. Mä pystyn 55-vuotiaana muistamaan hyvin asioita 20 vuoden takaa, jopa 30 vuoden takaa ja 40 vuoden takaa. Eilisiä asioita mä en sitten muista tai ihmisten nimiä tai puhelinnumeroita en muista, mutta muistan jonnekin 45 ja 50 vuoden taakse muistan asioita. Sitten tässä mun vanhemmat, jotka äiti täytti just 80 ja isi täyttää ihan kohta 80, he muistaa niin kuin millin tarkasti, minkälaista oli ja mitä tapahtui Helsingissä toisen maailmansodan aikaisten pommitusten aikana, koska he elivät täällä. Tällaiset niin kuin heille tärkeät asiat niin kuin, on säilynyt niin kuin kirkkaasti mielessä, ne pystyy niin kuin tarkasti kertomaan. Ja he muistavat niin kuin eilisen päivän ja aamupäivän asioita paremmin kuin minä, ei heidän muistinsa ole samalla tavalla turmeltunut kuin minun. Eli tämä on hyvin tärkeää, että huomioon, että siis on kirjoitettu hyvin lähellä niitä tapahtumia ajallisesti. Ja kirjallisuustutkimuksen pohjalta sanotaan näin, että noin lyhyessä ajassa ei synny legendaa. Koska helposti ajattelisi, että no, ehkä siellä oli joku Jeesus-niminen mies, joka ajatteli, että olisi se kiva, jos niin kuin ihmiset niin kuin rakastaisi toisiaan, vaikka ihan eri rodutkin rakastaisi toisiaan. Sitten ne istuivat siellä iltateellä ja toiset, ihan hyvä juttu, ihan hyvä ajatus. Ja sitten se rupeaa niin kuin kasvamaan ja kasvamaan se juttu ja kohta hän onkin sitten jo Jumalan poika. Mut kirjallisuuden tutkimus sanoo, että noin lyhyessä ajassa, mitä Jeesuksen elämän tapahtumista ja Uuden testamentin kirjoittamisen välillä on, ei siinä aikana synny tämmöistä legendaa. Kärpäsestä ei kasva härkästä noin nopeasti. Ja tämä, että nämä Uuden testamentin kirjoitukset kirjoitettiin näin lähellä ajallisesti näitä tapahtumia, tuo esille myös sen ajatuksen, että vastustavat silminnäkijät olivat myös elossa. Siis ne, jotka olivat siellä paikalla ja näkivät, mitä tapahtui, mutta eivät lähteneet seuraamaan Jeesusta, hekin olivat elossa. Heillä oli niin kuin vahva motiivi tavallaan niin kuin repiä kappaleiksi nämä Uuden testamentin kirjoitukset. Sanoi, että ei toi pidä paikkaansa, ei täällä Jeesus ketään parantunut, ei hän puhunut mitään, ei hän opettanut rakkaudesta ja toivosta. Mitään tämmöistä tietoa ei ole. Ja toki he olisivat näin toimineet, jos olisi ollut mahdollista. No, kaikki nämä Uuden testamentin kopiot ei ole 100-prosenttisen samanlaisia. Siellä on kopiointivirheitä ja käännösvirheitä ja tämmöistä. Ja tämä on ehdottomasti totta.
laskutavasta riippuen niitä virheitä tai kopiovirheitä on vähän eri määrä. Tuonhan meidänkin tämän päivän raamatuissa semmoisia alaviitteitä, joissa on tai sitten tätä jaetta ei välttämättä ole niissä alkuperäisissä teksteissä. No, ei tarvitse pelästyä, koska näihin teksteihin ja niiden luotettavuuteen perehtynyt filosofian tohtori Bruce Metzger sanoi, että yksikään kristillinen oppi ei joudu kyseenalaiseksi virheiden takia. Eli siis se, että ne ei ole sataprosenttisesti täydellisiä nämä kopiot, ne ei tarkoita sitä, että mikään kristillinen oppi pitäisi muuttaa. Tohtorit ja tutkijat Geisler ja Nix sanoivat, että Uuden testamentin teksti on 99,5% virheetöntä. Eli näin pienestä määrästä puhutaan. Ja nämä virheet tai eroavaisuudet ovat pääasiassa sanajärjestyksiä ja kirjoitusvirheitä. Suurimmat kysymykset on Markuksen evankeliumissa ihan loppuosa 16. luvussa ja Johanneksen evankeliumissa se kertomus syntisestä naisesta, että ovatko ne todellista alkuperäistä Uuden testamentin tekstiä. Mutta vaikka ne otettaisiin pois, ei mikään kristillinen uskon asia joudu millään tavalla niin kuin kyseenalaiseksi. Se, mitä kerrotaan Markuksen evankeliumissa lopussa, kerrotaan myös muualla Uudessa testamentissa. No, semmoinen kysymys, mihin epäilijät usein sitten pureutuu, ja varsinkin semmoiset, jotka ei kovin paljon asioista tiedä, niin pureutuu, niin on se, että sieltä Uuden testamentin 27 kirjasta, niin sieltä on otettu pois semmoiset, jotka olisi sinne kuulunut. Se on niin kuin rintarottingilla ja vahvalla vakaumuksella, että sieltä on otettu niin kuin kirkko on sieltä napsinnut semmoisia, mistä se ei ole tykännyt, mikä ei ole sopinut sen poliittiseen ja hengelliseen linjaan, niin se on ottanut sieltä pois. No, totta on, että Uuden testamentin tämä 27 kirjan kokoelma vahvistettiin kirkolliskokouksissa vuonna 393 ja 397, mutta kirkko ei päättänyt jumalallisia kirjoja, vaan kirkko tunnisti ja vahvisti sen, mikä oli jo olemassa oleva käytäntö. Mäkin olen monesti ollut itse jossakin toimikunnissa ja hallituksissa ja johtoryhmissä, ja on tarvittu niin kuin monenlaisia niin kuin vahvistuksia joillekin käytännöille. Esimerkiksi jos ajatellaan jotakin vaikka Helsingissä pidettävää opetuslapsiuskoulua, siellä on jossakin vaiheessa ollut pientä hämminkiä sen kanssa, että kuka tiskaa ne kahvikupit sitten illan jälkeen. Ja on todettu yhteiseksi käytännöksi sitten se, että jokainen tiskaa oman kuppinsa. Mutta jotta se käytäntö ja se, mikä on oikein ja mikä kaikki tietää, niin jotta se olisi vahvistettu, niin pitää One Way Missionin johtoryhmän kokoontua ja tehdä päätös ja laittaa se sitten sinne pöytäkirjaan, että jokainen tiskaa sen oman kuppinsa. Et vähän tämän tyyppisesti niin kuin tämä Uuden testamentin kirjojen kokoelma on niin kuin vahvistettu näissä kirkolliskokouksissa. Ne valintaperusteet, mitkä kirjat siihen Uuteen testamenttiin kuuluu, on ensinnäkin apostolisuus. Siis sillä tavalla, että niiden kirjoittaja on aivan sitä apostolien lähiporukkaa. Et se ei ole semmoisen niin kuin joku on joskus kuullut joltakin, että joku Jeesus sekin jotakin. Vaan että kirjoittajat on sitä apostolien, Jeesuksen opetuslapsia lähiporukkaa. Ja toiseksi se, että kristilliset seurakunnat kaikki käytti niitä kirjoja. Ja sitten taas hylkäs muut. Käytännössä pääpiirteiltään nämä 27 kirjaa ovat olleet kirkon pyhäkirja noin vuodessa 100 jälkeen Kristuksen. Että nämä tämmöiset heitot, että sieltä on otettu monen sadan vuoden jälkeen tärkeitä kirjoja pois tai lisätty jotakin, niin ne on ihan huuhaata. Professori James Packer
sanoo näin, että kirkko ei lahjoittanut meille Uuden testamentin kaanonia, siis tätä kirjakokoelmaa, niin kuin ei Isaac Newtonkaan painovoimaa. Ei Isaac Newton niin kuin keksinyt painovoimaa, että hän niin kuin olisi niin kuin määrännyt, että nyt niin kuin tavarat tippuu niin kuin ylhäältä alaspäin, eikä lähde leijumaan alhaalta ylöspäin. Ei hän niin kuin määrännyt sitä, vaan hän totesi sen. Samalla tavalla kirkolliskokous silloin 393 ja 397 totesi, että nämä ovat ne jumalalliset kirjat.